Kiuruveden iskelmäviikoilla juuri esiintyi Riitta Korpela ja Titi Nalle. Heippa Riitta ja heippa Nallet. Tervetuloa Kiuruvedelle. Kiitos oikein paljon. Täällä on hauska olla ja aurinko paistaa. Oliko ensimmäinen kerta, kun olitte täällä käymässä? Ei toki. Me ollaan oltu aikaisemminkin ja oli tosi mukava tulla uudestaan. Nähtiin vanhoja tuttuja ja uusia kavereita tulee tietenkin aina. No Nallet kiertää sinun mukana. Tässä on kaksi Nalleja, eli Titi Nalle ja Tau Nalle. Onko vielä muita Nalleja, jotka sinun mukana aina kiertävät sitten? No on. Perhe on tällä hetkellä, näitä on 7 Nalleja ja syksyn suurelle konserttikiertueelle, joka lähtee lokakuun puolessa välissä. Meillä tulee taas tämä syksyn jättikiertue 44 konserttia. Seikkaillaan Lumimaassa, niin siellä on koko Nalle-perhe ja niitä on 7, että kyllä keikkapussi täyttyy. Eli syksylle on tiedossa semmoista. No kesä menee varmaan kanssa tällä lailla keikkaillessa näillä festivaaleilla ja muilla juhlilla. Kyllä, kiitos. Eilen oltiin tuolla Kuopiossa ja sitten tänään täällä Kiuruvedellä ja sitten huomenna mennään tuonne Sotkamoon. Ja meillä Nalle-talo täyttää tuolla Ikaalisissa tänä kesänä 10 vuotta ja arvatkaa, juhlitaanko me koko kesä ja siellä on myös meidän kesäkonsertteja. No mitenkö nämä Nallet jaksavat sitten aina mukana kulkea? No kyllä ne jaksaa. Ei kyllä, niin kuin täälläkin Kiuruvedellä huomasi, että tämä on niin ihana työ. Mä oon 23 vuotta tätä tehnyt ja vilpittömästi toi lasten aito palaute. Hei mairittele, ei mielistele, vaan se on niin aitoa, että se on sitä parasta, millä jaksaa vuodesta toiseen. Että kiitos. No 7 Nalleja on nyt siis. Onko vielä tulossa Nalle-perheeseen uusia jäseniä? No täytyy kysyä kyllä isältä ja äiti Nallelta, että ei sitä ikinä tiedä, mutta sitähän voi sieltä hirsimetsästä tulla joku kaukainen sukulainen tai vaikka Amerikasta tai... No hirsimetsässä on paljon Nallejen kavereita, vai mitä Tau? Ja nyt syksyn kiertueella, kun ollaan siellä Lumimaassa, niin tietenkin siellä on vähän semmoisia lumisiakin kavereita, saa nähdä, ketä sieltä sitten tulee meidän kanssa leikkimään. Kiitos oikein paljon Riitta ja Nallet ja tervetuloa uudestaan Kiuruvedelle. Kiitos paljon.